Tervetuloa Puheenaiheen podcastiin. Tänään puhutaan seksistä ja vieraana meillä on STD-castin juontaja Ronja Nuorama ja Sexpon seksuaaliterapeutti Oona Turunen. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Aiheena meillä siis on seksi, aloitteiden tekeminen, jännitys ja suorituspaineet. Mutta mä voisin ihan alkuun kysyä teiltä, että mikä teidän mielestä on hienovaraisin aloite, mitä seksiin liittyen voi ylipäänsä tehdä? Haluatko Oona aloittaa? Mä voin aloittaa. Kiitos. Hienovaraisin seksi. Tai huomaamattomin. Huomaamattomin. Minkälainen aloite voi huomaamattomilla olla? Mä just olin sanomassa, että vinkkaat silmää. Jotenkin heti tulee se niinku kehon kieli mun mieleen, koska siinä ei tarvitse tavallaan, tai sitä pystyy aika helposti silleen nappaa. Että suoraan kysyminen olisi aika semmoinen päällekkäyvä. Se on aika suoraa, jos kysyy suoraan. Niin. Hei, saanko suudella sinua? Voi niinkin tehdä, mutta että ei se mikään erityisen niin hienovarainen ole. Niin, jos haluaa hienovaraisen, niin. Mitä te ajattelette ylipäänsä suomalaista kulttuuria, että jos vertaa vaikka sitten muihin maihin, niin onko suomalaiset, en tiedä voiko sanoa, hyviä tekemään aloitteita? Tai osataanko me tehdä aloitteita? Mä sanoisin, että suomalaiset on vähän ujompia, jos vertaa silleen vaikka ulkomaalaisiin, että musta tuntuu, että jos vertaa vaikka ulkomailla, niin tuntemattomat miehet saattaa olla paljon helpommin puhua sulle. Siksi jopa vaikka kadulla vastaan saattaa niin kuin yhtäkkiä vaan huutaa tyyliä, että ootpassa kaunista jotain tällaista. Niin ei suomalaiset tee tota, ellei noin jurrissa. Olin just sanomassa samaa, että täällä on aika voimakas ehkä sitten se alkoholikulttuuri, joka vaikuttaa niihin lähestymispyrkimyksiin tai semmoiseen niin kuin sosiaalisen kontaktiottoon ylipäätään. Mutta sitten toisaalta se, kun mä oon aika paljon työskennellyt parien kanssa, niin sitten kyllä sitäkin kuulee paljon, että sitten niin parisuhteen sisällä ne voi ollakin aika suoriakin ja jopa sitten ehkä vähän painostaviakin tai semmoisia niin kuin ihan suoraan vaikka kehoon tarrautumista, mikä saattaa olla sitten taas niin kuin jonkun mielestä tosi ahdistavaa. Mikä toisen mielestä voi olla tosi jees ja tosi turn on, mutta et ne vaihtelee tosi paljon. Mitä te muuten ajattelette, että mistä tämä suomalainen alkoholikulttuuri juontaa juurensa? Jos miettii nimenomaan siis tämmöistä yökerhoelämää ja sitä, kun miehet ja naiset lähestyy sitten toisiaan. Kieltolaki. Niin. Mä en ihan oikeasti osaa sanoa. Musta tuntuu, että suomalaiset on vaan jotenkin luonteeltaan paljon introvertimpia kuin meidän ympärillä olevat. Ja sitten se, että alkoholi poistaa sulta niin paljon estoja, niin sitten siihen turvaudutaan vaan tosi herkästi, että okei, nyt mä uskaltaisin lähestyä jotain toista ihmistä sen takia, että multa on vähän näitä kerroksia sulatettu pois alkoholilla. Niin, eli just jos tässä meillä olikin niin kuin tavallaan aiheena myös ne suorituspaineet, niin kyllähän alkoholi niin kuin helpottaa sitä asiaa ja se jännitystä, mutta sitten taas sekin voi mennä niin kuin yli, että sitten ei enää ollenkaan niin kuin pysty vaikka edes tekemään seksiä, jos on liian päihtynyt, mutta että kyllähän monet käyttää sitä semmoisen rentoutumiskeinona ja se toimii siihen. Joo, mutta nyt jos vielä aloitetaan näistä aloitteista, niin mitkä teidän mielestä on semmoisia hyviä tapoja sit ilmaista kiinnostusta ja ehkä tätä voisi myös jotenkin silleen jaotella, että erinäköisissä yhteyksissä, että on varmaan hyvinkin eri asia sitten semmoinen tilanne, missä sitten ollaan jo tutustuttu ja vaikka harrastettu seksiä aikaisemmin verrattuna siihen, että tutustuu ensimmäistä kertaa. No jos nyt lähdetään vaikka siitä, että ensimmäistä kertaa tapaa ja pitäisi siinä sitten alkaa jonkinnäköisiä aloitteita tekemään, niin mä sanoisin, että semmoinen tietty hienovaraisuus, että sä et heti niin kuin hyökkää päälle, koska se osaa olla tosi monelle niin kuin tosi ahdistavaa. En mä tiedä, semmoinen, että jos te istutte vaikka jossain, niin tulee tietysti vähän lähemmäs, sitten ehkä laittaa kättä vähän siihen ympärille ja vähän fiilailee sitä, että minkälainen fiilis tässä on. Koska kyllähän sä näet siitä toisesta, jos se ei ole siinä mukana. Silleen tietyllä tapaa, että sä et lähde pussaamaan sitä, jos se toinen alkaa vetäytyä susta kauemmas. Vaan sit sä otat vähän etäisyyttä ja kokeilet myöhemmin uudestaan, jos siitä tulee sitten semmoinen fiilis, että nyt tämä tilanne alkaa vähän lämmenettää sen enemmän. Kyllä. Siinä on tavallaan pitää vähän aistia sitä tilannetta. Niin. Ja kyllä sitten mun mielestä ihan niin kuin se verbaalinen puoli myös on tosi hyvä ja toimiva. Niin kuin, et ihan suoraankin voi kysyä siis, että mitä sä ajattelet tai haluatko
lähteä ja jatkaa iltaa tai niin kuin jos miettii jotain tämmöistä tutustumisvaihetta, niin sillehän se usein menee, että sitten niin kuin ihan keskustelemalla. Mutta sitten myös, jos on tämmöinen vakiintuneempi suhde tai semmoinen, missä niin kuin on niin kuin ollut jo seksiä, niin sitten ehkä se vielä korostuu sitten se niin kuin keskustelun merkitys siinä, koska sitten aikaa on vietetty ehkä enemmänkin ja muissakin yhteyksissä kuin seksiyhteyksissä. Onko joitain semmoisia tilanteita, joissa teidän mielestä minkäännäköisen seksuaalisen aloitteen tekeminen sit selkeästi ei ole sopivaa? Työpaikka. Siis niin kuin ihan oikeasti työpaikalla älä ikinä lähesty ketään seksuaalisessa mielessä. Että siellä varsinkin, jos on mitään tällaista auktoriteettiasemaa, niin se toinen saattaa kokea sen tosi tosi ahdistavana, eikä uskalla sanoa siitä mitään. Että mä itse asiassa just Jodelis luin sellaisesta jutusta, missä joku mies kertoi, että se oli tavallaan ahdistellut yhtä naista, mutta se ei ollut tajunnut sitä. Että se oli selittänyt, että mä voisin viedä sut ulos syömään ja että hitsit, mä oon hyvä seksissä ja muuta tällaista. Ja tämä nainen oli kokenut sen niin ahdistavana, että se oli joutunut irtisanoutumaan tästä duunista. Ja oli sen jälkeen kertonut siitä sille esimiehelle. Ja tämä esimies oli pitänyt tälle miehelle puhuttelun tästä, milloin se oli tajunnut, että ei hitsit, että tämä ei ollut todellakaan ok käyttäytyä tällä tavalla. Niin siis työpaikka, älkää ikinä tehkö mitään tuollaista siellä. Kyllä, ja ehkä tuo työkonteksti muutenkin, että jos toinen henkilö on niin kuin ammattiroolissa siinä, jos mä mietin vaikka itseäni tai vaikka lääkäri tai sairaanhoitaja tai muu, joka tekee työtä, niin hänelle ei ole sopivaa lähteä ehdottamaan seksiä. Ja sitten toinen ehkä sellainen tilanne, mikä mulle tulee mieleen, niin voisi olla joku sellainen, missä toinen on niin kuin tosi voimakkaas kokenut jonkun voimakkaan traagisen tilanteen vaikka ja selkeästi kaipaa ehkä jotain muunlaista läheisyyttä tai lohdutusta tai tukea, kun sitten taas sitä seksiä ei välttämättä siinä kohtaa kannata ehdottaa. Niin kuin tämmöinen hyvin tavallaan arkinen tilanne, mutta semmoinen niin kuin, en mä tiedä tapahtuuko sellaista, että ihmiset sitten lähtisi semmoisessa tilanteessa ja ehdottaa seksiä. Mutta ihan helposti saattaa lähteä. Niin ajattelee, että okei, että nyt seksi on tässä, mikä auttaa, mutta sitten toinen haluukin vaan niin kuin lohdutusta tai juttelu tai jotain muuta. Tai niin kuin ihan mitä muuta tahansa, vaikka niin kuin fyysistäkin hellyyttä, että niin. Haluat, että toinen vaan pitää sua sylissä. Just niin. Siinä ei pitäisi olla mitään sellaista tausta-agendaa, että nyt kun mä lohdutan tätä ihmistä, niin kohta mulle lohkee. Niin. Mitä te ajattelette sitten taas sellaisessa tilanteessa, jossa on vaikka, että kaksi ihmistä on tuntenut toisensa jo pidemmän aikaa? Jos ajattelee vaikka jotain kaverisuhdetta. Kaverisuhdetta? Apua. Tämä on jotenkin tosi paha, koska mä en ikinä näe, että mä lähtisin mun kavereiden kanssa tekemään yhtään mitään. Että ne on mulla jotenkin niin vahvasti siellä friendzonella. Että jos nyt vaikka esimerkiksi, no Lari, kenet sä tiedät, kuka oli siinä edellisessä jaksossa, niin oltiin, että jos se nyt lähtisi tekemään jotain movie mulle, niin se olisi ihan super outoa ja ahistavaa, koska mulla on semmoinen tietty luottamussuhde siihen ihmiseen, että tämä on yksi mun parhaimmista kavereista. Niin jotenkin mä luotan siihen, että sillä ei ole mitään taka-ajatusta siellä taustalla, että mä esimerkiksi suutuin tosi paljon silloin, kun mä erosin mun entisestä ja viimeisimmästä parisuhteesta joskus 4 vuotta sitten. Ja tämän jälkeen meidän yhteisestä kaveripiiristä 2 miestä lähti sitten lähestyä mua ja yritti niin kuin aika törkeästikin pokailla siinä. Ja mulla tuli semmoinen olo, että mun luottamus olisi petetty. Että nämä on ollut mun kavereita ja mä oon luottanut siihen, että nämä on mun kavereita. Niin se, että ne alkaa sitten jonkun 5 vuoden tuntemisen jälkeen yhtäkkiä pokailee, niin sitten siinä tulee semmoinen fiilis, että onko nämä ikinä koskaan nähnyt mua niin kuin oikeasti niiden kaverina vai onko ne vaan odottanut, että mä eroon tästä ihmisestä, että niille saattaisi lohjata myöhemmin. Joo, mä ymmärrän. Kyllä. Toisaalta sitten kyllä mä niin kuin tiedän, että on myös semmoisia kaverisuhteita, missä on ok niin kuin ehdottaa ja silleen, että tavallaan ehkä ollaan myös jossain semmoisessa aika seksipositiivisessa kuplassa sitten, mutta että tavallaan että se seksi on semmoinen vähän verrattavissa vaikka siihen, että saa toiselle hieronnan niin, tai joku muu tämmöinen niin kuin yhteinen tekeminen, että kyllähän semmoisiakin kaverisuhteita on, mutta ymmärrän hyvin, että se voi niin kuin se riippuu niin paljon aina siitä yksilöstä ja niiden välisestä suhteesta, että minkälainen luonne siinä on. Et se on tosi paha lähteä sanomaan, että niin kuin niin. Ketkään kaverit se ei saisi ikinä panna. Että se on niin. Niin kuin, se on niin yksilökohtaista. Tämä on vaikea kysymys. Joo. Entä jos ajatellaan nyt semmoista tilannetta, jossa kaksi ihmistä
tutustuu nyt sitten vaikka baarissa tai yökerhossa. Musta tuntuu, että on ehkä jotenkin tuntuu, että semmoinen niin kuin kaikista stereotyyppisen tapaus, jos nyt suomalaisessa kulttuurissa ja kaikista puhutaan. Kaukaisin tällä hetkellä, koska korona. Sekin pitää erittäin hyvin paikkaansa, mutta eiköhän pikkuhiljaa sitä taas siitäkin ollaan päästy ohi. Mutta tilanne, jossa nyt sitten kaksi ihmistä sukupuolesta riippumatta lähtee sitten jatkoille, niin miten te itse sanoisitte, että mikä on semmoinen turvallinen, kohtelias tapa lähestyä sitä toista ihmistä, jos ei nyt ihan välttämättä tiedä? Että jotenkin silleen niin kuin mahdollisimman rautalangasta avattuna ja konkreettisin esimerkkein. No, haluatko Oona aika aloittaa? No taas kerran mun mielestä se niin kuin avoin keskustelu. Että niin kuin tuo esiin niitä omia toiveita ja että mistä on kiinnostunut ja mitä haluaisi itse niin kuin kokeilla esimerkiksi. Tai mitä haluaisi tehdä sen toisen ihmisen kanssa. Sitten se pallo on sillä toisella ihmisellä. Hän voi kieltäytyä tai hän voi olla silleen, että joo, kokeillaan vaan tai tehdään vaan. Tai ihan sen fiiliksen mukaan, niin mikä se oma toive siinä kohtaa on. Joo, mä oon aika samoin linjoilla. Ja sitten se, että jos sä teet sellaisen tosi hienovaraisen lähestymisen, vaikka tiedät sä sipaset vai hiukset, vaikka jos nyt vaikka puhutaan, että miehet tekisivät jonkun lähestymisen, että jos ne nyt vaikka tälleen sipasis naisen hiukset tänne korvan taakse tai jotain tällaista, että jos se vetäytyy siitä tai silleen tekee yhtään mitään pientäkään torjuvaa liikettä, niin älä etene, että sitten niin kuin puhut ja kysyt, mutta että jos se nainen sitten tekee sen seuraavan muuvi, että lähestyy, niin sitten mun mielestä se on silleen ihan hyvä lupa edetä, kunnes toinen sanoo vaikka ei, että niin kuin niin. Ja sitten, että niin kuin, jos se toinen missään vaiheessa sanoo ei tai alkaa vetäytyä, niin saman tien niin kuin lopetat. Että se on mun mielestä aika hyvä nyrkkisääntö. Kyllä. Aina voi keskeyttää, aina voi muuttaa mieltä ja ollakin se, että hei, en mä haluukaan. Ja sitten, että jos tämä on niin kuin asia, mitä mä haluan painottaa tosi paljon, koska mulle itselle on käynyt tälleen, niin jos se nainen sanoo ei, että se ei halua nytten mitään, niin älä ala vänkää. Että älkää please jankatko ja pyytäkö ja silleen sellaisessa toivossa, että kyllä se jossain vaiheessa sitten suostuu, että jos ei vaan luovuta, että naiset tykkää sitkeydestä tai jostain tällaisesta, että se on tosi painostavaa ja joskus naiset saattaa suostua, jos siis mies niin kuin jatkuvasti kysyy ja vääntää ja painostaa siihen ja se mä en itse laske sellaista niin kuin suostumukseksi. Että mulle on itselle käynyt tolleen, että mies vänkäs ja vaati ja vänkäs ja syyllisti. Ja lopulta me sitten harrastettiin seksiä, mutta se ei ollut sellaista, mitä mä olisin halunnut tehdä. Että musta tuntui, että mä vaan murruin sellaisen painostuksen alla, mistä tuli tosi hirveä olo sitten jälkikäteen. Kyllä. Niin, ehkä tässä olisi myös hyvä lyhyesti avata sitä, että mitkä on sellaisia tapoja, joilla sit voi tunnistaa ja kommunikoida omia rajojaan. Tärkeä kysymys. Avaamalla suu. Niin. Et mä esimerkiksi oon ihan suorasanaisesti sanonut miehille, että ei tai että mun ei tee mieli. Tai että just nyt musta ei tunnu siltä tai mulla ei ole tarpeeksi turvallinen olla tässä ympäristössä. Niin sitä pitää kunnioittaa. Kaikki ei kunnioita, mutta suuri osa onneksi kunnioittaa. Niin. Mä oon huomannut niin kuin mun työssä usein se haaste voi olla se just, että ei ole ehkä tottunut sanomaan sitä eitä tai ei ehkä edes tunnista sitä rajaa siis itsessään, että siinä täytyy tavallaan niin kuin tehdä aika paljon niin kuin, tai olla aika rohkea ja tunnistaa se oma raja sitten, että helposti sitä vaatii, että tässä kuuluu nyt mennä näin tai mulle ei ole mahdollisuutta sanoa ei, että se vaatii sen, että oikeasti pysähtyy kuulostelee, että mitä mä haluan ja vähän se auttaa, jos sitä on harjoitellut, vaikka jossain mä saatan joskus mun asiakkaalle sanoa, että harjoittele sitä ei-sanomista tai kyllä-sanomista, koska se on ihan yhtä tärkeä, eikö niin? Että harjoittele sitä jossain arkisissa tilanteissa, vaikka se, että ei, mä en halua tuota paahtoleipää tai niin kuin, että jossain siis semmoisissa, mitä sä joudut joka päivä niin kuin semmoisia tilanteita, helppoja tilanteita, tai siis arkisia tilanteita, että miettii sitä, että missä se raja menee. Mä en halua tota, mutta mä haluan tota. Niin kuin sekin aina, kun puhutaan rajoista, niin me puhutaan hirveän paljon siitä ei-sanomisesta. Ei, ei, ei. Mutta ihan yhtä tärkeää on se kyllä, että mille mä sanon kyllä. Ja silloinhan, kun me sanotaan ei,
jollekin, me sanotaan kyllä itselle myös. Silloin me ollaan kuunneltu niitä omia tarpeita ja niitä omia rajoja ja omia tunteita, että se kyllä on myös ihan yhtä tärkeä. Ja sitten monesti, jos vaikka, nyt mä lähden ehkä vähän lörpettelemään, mutta jos puhutaan vaikka halun ongelmista tai haluttomuudesta, niin silloinhan sit voi olla, että se kyllän sanominen onkin se vaikeampi juttu, että on jääty jotenkin jumiin siihen ei-sanomiseen tai siihen, että ja sille on aina joku mielekkyys, se sekin on tosi tärkeä, mutta että se kyllän sanominen on myös niin kuin. No mitäs sitten semmoinen tilanne, jossa tekee jollekin aloitteen, niin voiko lähteä siitä, että sitten se toinen ihminen tunnistaa tai tietää itse omat rajansa ja sitten pitää niistä kiinni? Koska siis lähinnä silleen, että mulla on jotenkin semmoinen tunne, että se ei ole kauhean harvinaista, että kundit saattaisi miettiä, että uskallanko tehdä aloitteen, että sanoiko nyt varmasti sitten sen, että onko se ok vai ei. Että voiko luottaa siihen, että toinen oikeasti. Että voiko luottaa siihen, että jos niin kuin sieltä ei tule semmoista, niin kuin, että nyt ei mennä tähän suuntaan, niin miten te lähestyisitte tätä? Sen voi vetää leikiksi. Mulla tuli tuosta sun paahtoleipäjutusta jotenkin nyt mieleen, että sä voit tarjota sille vaikka avokadoleipää ja sit sä voit tarjota sille jotain, en tiedä, tyhmää leipää. Ja sit sanoa, että tää avokadoleipä tarkoittaa kyllä ja sit tää tyhmä leipä tarkoittaa ei. Että kumman sä näistä valitset? Eikö se olisi aika hyvä? Hyvä idea. Kiitos. Todellakin. Tää on nyt mun mielestä aika simplifoitu. Niin. Mutta mun mielestä näissä aina niinku tavallaan se on hankala, koska niinku jokainen on vastuussa itsestään, että et me ei voida niinku me ei voida lukea toisen ajatuksia, me ei voida tietää ja jos puhutaan aikuisista ihmisistä, niin aikuinen ihminen on aina vastuussa niinku omista tunteistaan ja näin. Ja joskus niitä rajoja ylittää myös itse, niinku, että huomaa, että okei, mä en olisi halunnutkaan ja sitten niinku täytyy tehdä sitä työtä sit siinä niinku tavallaan itsensä kanssa ja että miten mä vahvistan itteeni niinku tulevia kertoja varten tai että miksi se oli niin vaikeeta, että miksi mä en tunnistanut tai näin niinku pohtii sit niitä seikkoja, jotta pystyy turvallisesti jatkossa myös niinku, ja se on mahdollista niinku harjoitella. Mä ajattelen, että tämä on nimenomaan taito, mitä voi niinku harjoitella ja työstää. Ajatteleksä, että aikuiset ihmiset on myös vastuussa siitä, että itse vetää ne rajat ja pitää niistä kiinni. Juuri näin. Joo. Et ei sitä kukaan muun, kun me ei pystytä mennä toisen ihmisen pään sisään, niin kuin katsoa, että mitä se tuntee siinä tai kokee siinä tilanteessa, niin sen takia se on niin tärkeää, että me itse tunnistetaan ja pystytään ilmaisemaan sitten niitä rajoja tai toiveita. Miten muuta sulla sitten taas asiakkaiden kanssa, niin onko jotain semmoisia tyypillisiä tilanteita just aloitteiden tekemiseen liittyen, mitkä sitten nousis esille? Joo. No kun mä teen aika paljon parien kanssa, niin yksi semmoinen aika yleinen on se semmoinen epätasapaino, mikä koetaan siinä suhteessa, että toinen vaan tekee aloitteita. Ja siihen on jääty jotenkin jumiin, että toinen vaan on se, joka aina ehdottaa, toinen ei ikinä. Tai usein ne tuntuu, että ne on kärjistynyt silleen vähän semmoisiksi ääripäiksi, niin sitten niistä tulee niinku tavallaan konflikteja. Niin se on ainakin yksi semmoinen tähän aloitteeseen liittyen. Ja sitten myös ihan just se, että miten se aloite tehdään. Eli just tätä, mitä me ollaan tässä puhuttukin nyt. Niin kun ja sitten jos miettii tämmöisiä pareja, jotka vaikka on pitkään asunut yhdessä ja siihen kuuluu paljon arjen pyörittämistä, ehkä lapsia ja työt ja kaikki omat jutut, niin sitten voi olla tämmöisiä niin kun ajankäyttöön liittyviä haasteita myös, että milloin on sopivaa ehdottaa sitä seksiä tai milloin on sopivaa aika ryhtyä siihen seksin tekemiseen. Että niin kuin hyvin semmoisia tavallaan aika käytännön läheisiäkin juttuja. Monenlaista. Hyviä pointteja. Miten sä, Ronja, itse sanoisit, että mitkä sun mielestä on itselle jäänyt semmoisena positiivisena kokemuksena, jos taas sulla jotkut on tehnyt aloitteita? Positiivisia kokemuksia. Niitä on, en mä tiedä, siis sellaiset miehet, ketkä on osannut silleen lukea sitä tilannetta, että tämä on tosi vaikea kysymys, koska musta tuntuu, että ne parhaimmat, mitä mulle on itse tehty, niin ne ei ollut sellaisia, että ollaan kysytty lupaa silleen
erikseen, että saanko mä tulla nyt lähemmäs sua tai tällä. Että se on jotenkin vaan käynyt tosi luonnollisesti. Ja meillä on ollut kummallakin siinä silleen tosi rento olo. Ja jos miettii jotain mun ensimmäisiä positiivisia kokemuksia, mitä mulla oli, niin me oltiin siis treffeillä tänä äijän kanssa ja me tehtiin paljon asioita, että me käytiin siis niin kuin yhdessä kaikkea kaupassa ja kokkattiin kaikkea ja katsottiin leffaa. Siinä meni siis tunteja ennen kuin me tehtiin oikeasti yhtään mitään. Ja meillä oli siis sellainen kaunotarja kulkurimomentti yhdessä vaiheessa, siis me tehtiin spagettia. Ja sitten mä taisin itse asiassa itse tehdä sellaisen pienen testialoitteen, että me se jotain heitti jotain kaunotarja kulkuri läppää siinä. Ja sitten mä heiluttelin sitä spagettia sen naaman edessä ja olin sillä, että haluatko testaa. Ja sitten se nappasi sen suuhun, mä otin sen spagetin mun omaan suuhun. Ja sitten kun me oltiin haukkailesta, niin siinä tuli sen pieni pusunvaihto. Ja sitten myöhemmin se sitten tuli niin kuin pussaa mua. Että mun mielestä toi oli semmoista niin kuin kivaa pientä hidasta etenemistä silleen söpöllä tavalla. Mm. Ja se on jäänyt jotenkin tosi hyvin mieleen. Niin. Ja yleensähän ne varmaan on niitä onnistuneita tilanteita, missä molemmat niin kuin haluaa sitä. Että molemmat on siinä samassa mielen, tai about samassa mielentilassa, ja molemmat on kiinnostuneet toisesta, ja on niin kuin haluaa sitä läheisyyttä tai jonkinlaista niin kuin lähempää tuttavuutta, niin sitten se niin kuin tapahtuukin aika luonnosta usein, tai silleen luontevasti. No just tämä. Joo, tuossa Roni, kun just sanoit sitä, että siinä niin kuin että sitä aloitteen tekemistä ei sillä suoraan verbalisoitu mitenkään, tai että ei varsinaisesti kysytty lupaa, niin ja että se tilanne oli semmoinen, missä se toinen jotenkin luki sitä luonnostaan, tai ehkä luitti sitä molempia, niin mitä te sanoisitte, että voiko harjoitella jollain tavalla? Mä sanoisin, että siis ylipäätään semmoinen tietty sosiaalinen älykkyys on se, mikä näkyy näissä tilanteissa tosi paljon, että kavereiden kanssa. Ihan vaan se, että sä luet niin kuin minkälaisella fiiliksellä sun kaverit on liikkeellä ja silleen, että jos sä osaat keskustella ja sä osaat lukea ihmisten tunteita niiden eleistä ja ilmeistä, niin se on tosi suoraan verrannollinen siihen deittailuun. Et mä oon huomannut, että sellaiset kaikista parhaimmat deittikokemukset, mitä mulla on tullut, on ollut sellaisista ihmisistä, ketkä on sosiaalisesti tosi älykkäitä ja on tosi seurallisia. Ja sitten nämä tällaiset vähän epämääräisemmät kokemukset on ollut sellaisista henkilöistä, ketkä on sitten avautunut mulle, että heillä ei ole paljon niin kuin ihmisiä heidän elämässä ympärillä. Ja se esimerkiksi keskustelukaan ei ole soljunut silleen erityisen jouhevasti, että mä oon joutunut pitämään vaikka sitä keskustelua yllä. Niin se, että sun ei tarvii harjoitella deittimielessä deittailua, vaan siis se, että sä harjaannut deittailussa nimenomaan vaan ihmiskontaktoinnissa. Että siis meet vaan puhumaan ihmisille vaikka työpaikalla tai hankit uusia kavereita harrastuksista tai niin kuin yrität edetä sun kaverisuhteissa vaikka seuraavalle tasolle, että saat läheisempiä kavereita. Niin sit siinä samalla, kun sä opit kommunikoimaan ja silleen sosiaalisoimaan, niin sit se deittailukin alkaa olla paljon helpompaa. Mm. Joo, kyllä mäkin ajattelen, että ne on semmoisia taitoja, mitä voi harjoitella, että joillakin meistä on niin kuin enemmän haasteita niin kuin sosiaalisten taitojen kanssa, niin se vaan on. Mutta sitten ehkä onnellinen asia voi olla myös se, että usein nekin voi sitten niin kuin löytää toisensa ne kaksi ihmistä, joilla on vaikka hankalaa. Tai sitten löytää semmoisen kumppanin, joka on tarpeeksi kärsivällinen, niin kuin tavallaan näyttää vähän mallia myös. Että mehän opitaan koko ajan toisiltamme, toiset on meidän peilejä, me vaikutetaan ja vaikututaan toisista koko ajan. Tuo oli viisaasti sanottu. Kiitos. Kiitos. No. Entä sitten, jos nyt ottaa taas tämmöisen treffiesimerkin, niin onko teidän mielestä, vaikka sanotaan, että jos ollaan oltu jo treffeillä jonkun aikaa, niin sitten taas tehdä semmoinen aloite pussaamisen suhteen? Käyttäkää spagettia. Kantakaa aina spagettia laukussa mukaan. En mä tiedä, siis se, mitä mä oon nyt itse sanonut jo esimerkiksi, niin siis sellaiset pienet eleet, että älä mene suoraan pussaamaan ketään, vaan teet sellaisen pienen lähestymisen. Meet vähän lähemmäs vaikka niitä hiuksia, tai sitten no, miehelläkin voi, tietsä, vähän tälleen vaikka hiuksia sipasta tai jotain. Jos se toinen ei niin kuin yhtään vetäydy, niin sit sä voit edetä lähemmäs ja katsoa, että tuleeko se toinen sua vastaan. Että kyllä, jos se toinen haluaa pussata sua, niin se tulee sua kyllä vastaan. Se vetäytyminenkään välttämättä ei sitten tapahdu, joskushan ihmiset saattaa vähän niin kuin jähmettyä tai sille mennä lukkoon siinä tilanteessa, että siinä sitten
niin kuin sekin vaatii aika paljon, että sitten pystyy aistii sitä ja kysyy, että onko tämä, tai siinä mä ottaisin taas kerran mukaan tämän niin kuin ihan verbaalisen puolen, että kysyy, että onko tämä sulle ok, tai että miltä tämä tuntuu, tai miltä susta tuntuu, jos mä laitan mun käden sun käteen, tai haluatko sä pitää kädestä kiinni, tai haluatko, että mä hieron sun hartioita, tai näistä on niin kuin miljoonia tapoja varmaan, millä tavalla sitä niin kuin voi lähteä lähestyä toista ihmistä niin kuin kosketusmielessä, niin. Mutta aina varmistaa se, että onko tämä ok tai miltä susta tuntuu, miltä susta kuulostaisi, jos me tehtäisiin näin. Tai. Ja siis mä niinku liputan tuon puolesta ihan kyvällä, että joskus mulla on itselle käynyt silleen, että joku tyyppi yritti pussata mua ja mä sitten vetäydyin siitä, koska mä en kokenut, että me ollaan sillä asteella, että tämä niinku voisi toimia tai että mä haluaisin vielä pussata. Ja sitten se siis lähti seuraamaan mua ja sitten kun mä käänsin mun päätä kauemmas, että niinku, ei, että mä en ole vieläkään valmis, sitten se kysyi, että saisinko mä pussata sua. Ja sitten mä sanoin sille ihan suoraan, että ei. Ja sitten se vetäytyi. Ja 5 minuutin päästä uudestaan kysyi, että no voisinko mä nyt pussata sua? Se on niin kuin, se ei ole oikea tapa. Mitä te ajattelette tämmöisestä tapauksesta? Mun tulee siis mieleen ehkä parikin, mitä on joskus saattanut kuulla. Että on ollut tilanne, jossa toinen sanoo silleen etukäteen, että joo, että en ole muuten sitten tänään kiinnostunut seksistä. Ja sitten kun tilanne on edennyt, niin sitten itse asiassa se henkilö, joka on sanonut, että ei ole kiinnostunut seksistä, niin onkin sitten saattanut olla aloitteellinen ja tilanne on edennyt seksiin. Niin miten näitä pitäisi tulkita? Tai miten näihin voi suhtautua? No mä itse koen, että jos joku nyt sanoisi mulle, että ei ole valmis seksiin, niin mä veikkaan, että siinä on haluttu tavallaan turvata se oma selusta siinä mielessä, että jos se toinen ei sytytä sua sillä tietyllä tavalla, että se ei lähde tekemään sulle sitten mitään aloitteita, että sun ei tarvitse ahistua siinä tilanteessa, että okei, että nyt mä en halua seksiä ja toi yrittää, niin mä en uskalla kieltäytyä siitä. Että siinä on sitten etukäteen tavallaan tehty itselle sellainen turvallinen ympäristö, että mä uskallan mennä näille treffeille. Mutta sitten jos se tilanne on sellainen, että sulla onkin sellainen olo, että mä haluan harrastaa seksiä tämän ihmisen kanssa, niin miksi ei? Tai että jos se tilanne sitten menee siihen tai että kemiat kohtaa tosi hyvin ja jos sä näet siitä toisesta selkeästi, että se haluaa sitä ja se tulee siitä, että nyt me harrastetaan seksiä, niin minkä takia sitä ei voisi harrastaa, vaikka se olisi alun perin sanonut, että ei. Eli voiko jotenkin ajatella sillä tavalla, että voi myös antaa mahdollisuuden sille, että sen toisen ihmisen mieli muuttuu? Joo. Aina ja toiseen suuntaan myös. Niin, aina voi muuttaa mieltä. Mm. Joo. Ja jos molemmat haluaa seksiä, niin sittenhän se on ihana juttu. Ei siinä ole mitään, just niin kuin sanoit, ei siinä ole mitään. Mitä te veikkaatte, että kuinka yleistä se taas se on, että jotenkin se tilanne olisi eskaloitumassa ja sitten toiselle tuleekin semmoinen olo, että nyt itse asiassa ei teekään mieli. Ja sitten se toinen osapuoli olisi jotenkin niin kuin, tai kokisi sen niin, että no hei, että kun tähän suuntaan ollaan oltu ja menossa, niin eihän tästä nyt niin kuin enää pitäisi perääntyä tai näin. Mä en tiedä, kuinka yleistä toi on, mutta kyllä tota tapahtuu, että mun omalla kohdalla on käynyt tolleen. Ja se on tosi inhottavaa alkaa selittää sitten sille toiselle, että miksi mä en halua harrastaa seksiä, varsinkin jos se toinen ei ota sitä mitenkään positiivisesti vastaan, vaan alkaa sitten vänkäämään tai syyllistämään. Niin siis tämä on yksi syy, minkä takia mä saattaisin sitten sanoa, että mä en halua harrastaa seksiä ekoilla treffeillä. Ja se on nykyään mun periaate, että mä en tee sitä enää, vaikka tekisi mieli ihan vaan sen takia, että mä myös näen siinä samalla, että miten se toinen reagoi siihen, jos mä olisin sanonut vaikka ennakkoon, että mä en halua harrastaa seksiä. Ja sitten jos se tilanne voisi eskaloitua siihen, mutta sitten mä en vie sitä pidemmälle. Että jos se mies sitten ghostaa kokonaan tai suuttuu mulle tai jotain muuta, niin mä tiedän, että tässä on sitten niinku iso bulletti väistetty. Joo, kyllä. Niin. Ja tämä on mun mielestä tosi surullista, että tälleen pitää nykyään tehdä, mutta mä oon itse kokenut tämän itsellä nyt jotenkin tosi hyödylliseksi, että ei vaan ekalla kerralla sitten harrasta. Niin, ja sehän on tärkeintä, että siitä tulee sulle niin kuin hyvä fiilis ja se tuo sulle sitä turvaa tai jotain niin kuin semmoista varmuutta siihen. Tuo kuulostaa tosi viisaalta. Kiitos, ikä on tuonut viisautta mulle. Niin. Mutta tuohon sun kysymykseen, niin tosiaan varmasti siitä tapahtuu paljon ja siinä me tullaan taas sit siihen, että me ollaan aikuisia ihmisiä ja meillä on niinku vastuu omista tunteista ja sitten se niinku pettymyksen sietokyky.
että miten me siedetään. Me ollaan ehkä valmistauduttu siihen, että jes, tänään on seksiä, ihanaa ja ihana ihminen, mä haluun oi että kun panettaa. Niin totta kai siinä pettyy, sit jos se ei tapahdukaan, jos on ollut kovat odotukset. Niin sitten se, että miten mä siedän pettymyksen tunnetta. Se on yksi tunne, mikä meillä ihmisillä on. Se tulee ja menee. Että miten niin kuin pystyy silleen rakentavasti tai jotenkin ilman, että lähtee just syyllistää toista tai niin kuin purkaa sitä siihen toiseen ihmiseen, vaan se, että ei hitsi, mä oon pettynyt. Saa olla pettynyt. Mutta sitten se niin kuin tilanne menee eteenpäin tai se tunne muuttuu joksikin toiseksi tunteeksi jossain vaiheessa. Ei me niin kuin kuolla siihen pettymyksen tunteeseen. Että ehkä se on sellainen, mitä aika monella on sen kanssa niin kuin duunia, että miten sietää sitä niin kuin pettymyksen tunnetta. Mm. Mitä te veikkaatte, että kuinka paljon siinä kyvyssä, miten sietää pettymystä on sit, tai että kuinka paljon se linkittyy sit esimerkiksi itsetuntoon noin yleisesti? Aika todella vahvasti, mitä mä oon niin kuin oman kokemuksen perusteella nähnyt, että joku mies, kenellä oli ihan selkeästi huono itsetunto, että meidän treffien aikana hän puhui tosi alentavasti naisista ja jatkuvasti puhu omasta ulkonäöstä ja siitä, kuinka pitäisi olla koko ajan vaan paremman näköinen ja naisen pitäisi olla tosi hyvän näköinen, niin kyllähän siitä huokuu saa tietty epävarmuus. Ja näiden treffien jälkeen, siinä kesti 20 minuuttia, niin kun sille selvisi, että me ei olla menossa harrastaa seksiä, niin hän siis huusi mulle ihan päin naamaa, että mitä, minkä takia. Ja sitten oli vaan se, ok, ja sitten se juosi mua karkuun. Että tämä on niin kuin ollut yksi tällaisista isoimmista reaktioista siihen, kun miehelle on selvinnyt, että mä en harrasta senkaan seksiä. Ja sillä oli selkeästi suht huono itsetunto ja se ei tässä puhukin siitä sitten jossain vaiheessa, että sillä on tainnut vähän olla itsetunto-ongelmia tällaisia, mitä pitäisi sitten fiksata. Niin mä itse näen, että niissä on aika iso korrelaatio. Niin, kyllä. Mäkin ajattelen, että itse niin kuin tavallaan semmoinen heikohko itsetunto on just sitä, että tunteiden säätelykeinot on aika heikot tai että ei pysty just ehkä niin kuin tunnistamaan edes niitä tunteita tai niin kuin hyväksymään niitä erilaisia tunteita, niin ehdottomasti se liittyy tai monessakin tapauksessa varmasti just siihen. Ja silloin ottaa herkemmin itteensä asioita ja silloin jotenkin se, että jos ihmisen ego vedetään alaspäin, niin jos sä suutut siitä, tai niin kuin otat siitä herkästi ittees, niin se kertoo siitä, että sä et tykkää itsestäsi vielä tavallaan niin kuin tarpeeksi. Että sen toisen kommentit tai reaktiot voisi mennä sulle niin kuin toisesta korostista ja toisesta tulosta. Tästä tulee itse asiassa meille kaksi kysymystä, että jos on joku, joka sit huomaa, että tämmöinen torjutuksi tuleminen nimenomaan seksuaalisessa mielessä, niin sit herättäisi hyvinkin semmoisen vahvan negatiivisen tunnereaktion, niin onko jotain keinoja, millä sitä voisi oppia sit käsittelemään. Ja jatkokysymykseksi se, että kuinka paljon sitten taas tämmöinen torjutuksi tulemisen pelko ja ne negatiiviset fiilikset, mitä tämmöisestä torjutuksi tulemisesta voisit seurata, niin kuinka paljon se voisi taas joillain ihmisillä vähentää sitä, että ylipäänsä ne tekis aloitteita? Tosi paljon. Tuohon jälkimmäiseen siis tosi paljon niin kuin kyllä vaikuttaa. Kyllähän pelko on yksi meitä todella paljon ohjaileva tunne ja sitten myös estää meitä paljon tekemästä asioita. Ja se torjutuksi tulemisen pelko on ihan relevantti pelko. Että väittäisin, että ei meistä kukaan ole sille niin kuin immuuni. Mm-hmm. Että kyllä se aika paljon ohjailee. Mä en muista näissä sun ekaa kysymystä. Sorry, en muista varmaan itsekään. Siis se, että jos sitten on joku... Pystyykö sitä harjoittelemaan? Niin, harjoittaa, totta kai. Totta kai. Siis nämä on niin kuin taas kerran semmoisia taitoja, mitä niin kuin pystyy harjoittelemaan. Ja nimenomaan just sitä, mitä tuossa sanoin, että sen hyväksynnän kautta, että oppii ylipäätään tunnistaa ja sitten hyväksymään. Tai niin kuin tavallaan tulee tutuksi itsensä kanssa. Miten, jos nyt joku sitten miettii, että miten se tapahtuu konkreettisesti? Että jos huomaa, että siitä tulee nihkeä fiilis, niin... Mitä siinä tilanteessa voisit tehdä? No nimeää sen tunteen tai ne tunteet, ihan nimeää ne ääneen tai kirjoittaa päiväkirjaa tai kirjoittaa kaverille tai sanoo ääneen tai niin kuin, että pystyy tavallaan pysähtyä sen tunteen äärelle, että mikä tunne tämä nyt on. Ja sitten jollain tavalla niin kuin sanoo sen ääneen ja sitten niin kuin siitä se lähtee se tunteiden säätely.
ja tunnistaa ne tunteet. Erittäin hyvä. Ja mä itse jatkaisin sitä sillä, että alat vaan tekee asioita, mitkä parantaa sun itsetuntoa. Eli mä itse antaisin konkreettiseksi neuvoksi, että saattaa ottaa, siis tosi hyvä ottaa vaikka deittailun tauko. Ja sit keskityt itteestä, on ihan hirveä klisee, mutta ennen kuin sä tykkäät itsestäsi, niin sä et voi tavallaan tykätä kenestäkään muusta. Eli etit vaikka uusia harrastuksia, mitkä kohottaa sun fiilistä susta itsestäsi. Tai kehität uusia taitoja tai lähdet vaikka sooloreppureissaamaan, milloin sä oot ihan omillas. Mä tein itse tälleen ja mun itsetuntemus kohosi silleen ihan pilviin sen reissun jälkeen. Että tällaisia niin kuin itsensä kehittämisjuttuja, mitkä siis parantaa sun itsetuntoa, niin se on mun mielestä tosi tosi hyvä. Ja sitten siitä, kun sä myös muutut tavallaan itsevarmemmaksi ihmiseksi, niin sulla tulee myös enemmän onnistumisia, kun sä alat lähestyä muita ihmisiä, koska sun itsevarmuus heijastuu tosi herkästi muihin ihmisiin ja sut otetaan helpommin vastaan, koska ihmiset tykkää itsevarmuudesta. Niin sitten sä koet enemmän hyväksyntää silloin, jos sä vaikka lähestyt jotain naista tai miestä ja sitten sitä kautta se sun itsetunto ja kokemus parantuu koko ajan ja se tavallaan niin ruokkii toisiansa. Tai tämä on ite, miten mä itse kokisin tämän. Niin ehkä jos silleen just miettii tämmöisen positiivisen ajattelun kannalta niin, että miettii niitä omia vahvuuksia tai semmoisia asioita, missä kokee, että on hyvä ja mitä haluaa vahvistaa itsessään. Tai niin kun, että oli se sitten joku reissu tai mikä tahansa jonkun uuden harrastuksen aloittaminen tai tämmöisiä. Tai, et niin kun, ja tai sit terapia. Siis terapiaan kaikkeen pitäisi mennä. Niin. Se tekisi kaikille hyvää. Se on ainakin useimmille voi olla ihan hyvä tapa tutustua itteensä ja niin kuin opetella niin tunteiden tunnistamista ja rajojen tunnistamista. Joo, tulee mieleen tuosta itsevarmuudesta yksi anekdootti, minkä on kuullut ja se menee kutakuinkin niin, että yksi siis kundi sanoi, että kun se oli jossain vaiheessa käynyt yökerhoissa ja kun käyttäytyi silleen normaalisti hyvätapaisesti, niin ei kauheasti saanut huomiota sitten mimmeiltä, mutta sen jälkeen, kun jotenkin alkoi vähän olemaan moukkamaisempi, niin sit löytyi seuraa jatkoille. Niin mistä teidän mukaan tässä olisi voinut olla kyse? Ja onko tämä semmoinen ilmiö, mikä on yleinen? Toki siis tämä on nyt vain yhden yksittäisen ihminen subjektiivinen kokemus, mutta kyllä mä tavallaan pystyn tunnistamaan tuon ilmiön, mutta mun mielestä siinä on tosi iso ero, että käyttäydyt sä moukkamaisesti vai itsevarmasti, että aidosti itsevarmojen ihmisten ei tarvitse painaa muita alaspäin näyttääkseen itse paremmalta. Ja mä itse koen, että jos joku käyttäytyy moukkamaisesti, eli vaikka on inhottava naisille tai miehille ja moukat on sellaisia, että ne niinku vähän painaa muita siinä alaspäin. Että semmoinen tietty itsevarmuus on sellaista karismaa, mikä vaan tulee sun sisältä päin, mutta sun ei tarvii olla idiootti. Saanko mä yhtään kannatusta? Joo, siis mä oon ihan tismalleen täysin samaa mieltä, voin allekirjoittaa tuon. Siis olikohan hän perehtynyt tähän pickup artist-metodiin, koska toi kuulostaa lähes siltä ja sehän ei on ollut kyllä ilmiö, että Mutta se, että miksi se toimii, niin varmaan se toimii niin kuin sit tietynlaisiin ihmisiin, jotka niin kuin ehkä sit muutenkin jostain syystä tuntee vetoa semmoisiin henkilöihin, jotka niin kuin on moukkamaisia. Nämä on taas niitä asioita, mitkä on niin yksilöllisiä, että miksi joku vetää puoleensa. Esimerkiksi jos sulla on vaikka jonkinnäköisiä daddy tai mother issueita, että sulla on niin kuin lapsuudesta tuttuu sellainen, että sua kohdellaan huonosti tai puhutaan vähän alentavasti tai jotain muuta, niin sä helposti vetäydyt sellaisiin tilanteisiin, mitkä tuntuu sulle tutulta. Eli sitten jos se moukkamainen äijä vaikka muistuttaa sua jostain sun vanhemmasta, niin sit sä oot se, että tästä mä tykkään, koska mä en ole hoitanut näitä mun traumeja lapsuudesta. Niin, että tavallaan se on se tuttu ja turvallinen, vaikka sehän on vaan niin kuin näennäisesti turvallinen, jos siihen liittyy jonkinlaista niin kuin alistamista tai muuta, henkistä väkivaltaa jopa. Mutta se on, jos se on se tuttu, niin kuin puhutaan vaikka kiintymyssuhdemalleista, niin semmoinen välttelevä kiintymyssuhdemalli on Suomessa aika yleinen,
Että niin kuin se sitten meitä niin kuin tiedostamattakin ohjaa kyllä ne mallit, mitä me ollaan saatu sieltä lapsuuden kodista. Mm. Tämä on siis semmoinen, mitä on itse pohtinut, että onko mahdollista, että siinä niin kuin kyse on ollut jossain määrin semmoisesta, mä en tiedä, onko itsevarmuuden esittäminen nyt oikea ilmaisu, mutta saatteko sitä suurin piirtein kiinni? Fake it till you make it -ajattelua vai? Ehkä, tai jotenkin esimerkiksi se, että koska siis mä voin jollain tavalla kuvitella, että tulee mieleen, mitä on joskus kuullut, tai yhden tutukassa puhunut, että mikä olisi niin kuin esimerkki tämmöisestä epäitsevarmasta käyttäytymisestä, että jos vaikka joku kysyy, että hei, mistä musasta tykkäät, niin vastaa siihen, että just siitä, mistä säkin tykkäät. Että jos se käyttäytyminen on semmoista jotenkin tosi myötäilevää ja mielistelevää, niin jotkut voi ajatella, että se on semmoista, että jos se on omassa mielessä semmoinen kuin esimerkki hyvistä tavoista tai jostain tämmöisestä, niin sitten siinä voidaan mennä vähän jännille urille. Että et jos itse miettii, että mitä itsevarma käytös on, niin siihen kuuluu just se, että voi sanoa sen, mitä vaikka ajattelee asioista, vaikka olisi eri mieltä sen toisen kanssa. Mutta mitä te ajattelette? Mä oon siis ihan täysin samaa mieltä tuossa. Ja kyllä mä tunnistan itsessäni ton, että mä oon nykyään koen, että mä oon tosi itsevarma, koska mä tunnen itteni tosi hyviä tälleen. Mutta silloin nuorempana, niin kyllä mä mietin koko ajan, että mitä muut ajattelee, jos mä sanon tälleen, tai jos mä oon tätä mieltä, tai jos mä tykkään tästä ja tästä kirjasta tai musiikista tai tälleen. Se on tosi kuluttavaa ja musta tuntuu, että mun koko ajatusmaailma meni ihan mullin mallin sit siinä vaiheessa, kun mä erosin ja itsenäistyin ja aloin tekee oikeasti asioita, mistä mä tykkään. Ja sen niinku näkee mun koko niinku persoonasta ja olemuksesta, ja mulla on kaikki tututkin sanonut, että mä oon aivan erilainen nykyään kuin mitä mä olin vaikka 4 vuotta sitten. Mm. Et sulla se ero käynnisti tavallaan, se on sen prosessin, että sä niinku oikeasti tutustuit ittees ja... Joo, että se oli semmoinen tosi iso prosessi, minkä mä itse laitoin sitten liikkeelle, ja oon tosi ylpeä, että laitoin, koska kaikki muuttui sitten sen jälkeen. Mm. Kyllä, niihän se on usein, että semmoiset elämän kriisit niin kuin pysäyttää meitä vähän ja laittaa niin kuin silleen pohtimaan, että hetkinen, mistä tässä elämässä onkaan kyse tai mistä minussa itsessäni on kyse. Mm. Mitä te sanoisitte, että onko suomalaisessa kulttuurissa... Että vaikka tämä yhteiskunta monessa mielessä on, voisiko sanoa, tasa-arvoisempi kuin mitä monet muut kulttuurit, mutta onko aloitteiden tekeminen kuitenkin jollain tavalla sitten silleen miesten vastuulla? On. Siis mä arvostan sanottaa, että on, mutta on oikeasti miesten vastuulla. Mä huomasin tämän tosi hyvin Jodelissa kerran, kun mä olin sellaisessa... Jodel-treffi jossain tällaisessa langassa, missä oli tämmöinen, että laita ykkösen pitää laittaa viesti 3:lle ja 2:lle ja 4:lle ja tälleen niin kuin näin edespäin. Ja mä liityin siihen ja mä sitten olin silleen, että mä en tiedä yhtään, että kelle mun pitää laittaa viesti, joita mä kirjoitin sen, että niin kenen kanssa mun pitää siis puhua täällä, koska mun mielestä oli tosi hauska idea. Ja sieltä tuli sitten 2 tyyppiä, ketkä kommentoi siellä silleen, että sun pitää puhua mulle, laita chat-pyyntö. Että he ei voinut itse sitten painaa sitä chat-pyyntöä ja tehdä tavallaan tällaista aloitetta, että mä tuun puhua sulle. Ja nämä kumpikin sitten sanotaan, niin mä laitoin niille chat-pyyntöä ja sitten sieltä heti paljastui, että nämä oli naisia. Ja sitten he ei ollut edes valmiita kirjoittamaan alkuun, että keitä he on tai tälleen. Että kun mä kysyin, että okei, no millainen tyyppi siellä on ja kuka sä oot, niin toinen näistä vastasi vaan, että olen mysteeri. Ja sitten lopulta paljastui, että hän oli nainen 24 ja upea. Ja sitten mä vaan totesin, että okei, no... Että tällaistako tämä sitten on miehenä, että kun ei voida edes yhtä nappia painaa laittaa sitä chattipyyntöä, että se meidän keskustelu lähtisi käyntiin, vaan niin kuin vieritti sen heti sille toiselle, että laita mulle viestiä. Ja mä oon puhunut monen ihmisen kanssa tästä, ja naiset ei välttämättä uskalla tehdä aloitteita sen takia, koska miesten puolelta on taas tullut kommenttia siitä, että heidän kiinnostus putoaa, jos nainen on aloitteellinen. Sen takia, koska he tykkää jotenkin siitä metsästämisestä ja nainen antaa epätoivoisen kuvan, jos sitten laittaa aloitetta tulee. Mikä on mun mielestä tosi naurettava ajatus, mutta mä oon itse huomannut tämän siis Tinderissä, koska kaikki ne keskustelut, mitkä lähtee kaikista parhaiten niin käyntiin, missä se mies on
oikeasti mukana siinä keskustelussa ja tuo efforttia siihen, on sellaisia, missä ne miehet on laittanut sen aloitteen. Ja sitten jos mä laitan siellä niin kuin aloituksen, ja mä laitan vielä kaikille lisäksi hyviä aloituksia mun mielestä, niin niihin ei välttämättä vastata ollenkaan, tai sitten vastataan parilla sanalla, ja sitten sen jälkeen vaan niin kuin, kadotaan ihan kokonaan. Ja mä en ymmärrä, mikä homma tässä on, mutta mä oon huomannut tällaisen trendin tässä, ja se on naurettavaa. Kyllä. Varmaan, tai mulla herää niin kuin sitten tämmöinen niin kuin historiallinen näkökulma ehkä siihen niin kuin miehen ja naisen asemaan muutenkin tavallaan, että miten meillä on niin kuin se myytti tai hyvinkin vahva ajatus siitä, että mies on aktiivinen ja nainen on passiivinen. Tai sitten jos nainen on aktiivinen, niin hän on huora. Niin kuin tavallaan tämä asetelma elää kyllä edelleenkin, että sitä niin kuin munkin työssä aika paljon saa sit työstää, jos mulla on vaikka semmoisia naisasiakkaita, jotka on aktiivisesti seksuaalisia niin, tai hakee seuraa just aktiivisesti tai on yli, vaikka omassa parisuhteessa tosi aktiivisia, niin että miten paljon se herättää häpeää. Se, että onks mä nyt niin kuin jotenkin vääränlainen nainen, kun mä haluankin sitä seksiä tosi paljon tai niin kuin mulla on paljon kumppaneita ja niin kuin, että kyllä se elää tosi vahvasti se huora. Tai semmoinen huora madonna niin kuin lajittelu tai tämmöinen jako. Niin mä väittäisin, että se aika paljon on tässäkin taustalla. Ja siis mun mielestä on tosi turhauttavaa, koska mä itse tykkään seksistä tosi paljon ja mä oon deitannut aika paljon. Niin sitten se, että mä oon kuullut ihan suoraan joskus mieheltä vastauksia jossain vaikka Tinderissä, että kun ne kuulee, että mä teen podcastia, missä mä puhun seksistä, niin ne on sanonut, että okei, tää oli kyllä ihan hirveä turn off, että hyvästi. Vaikka ne olisi itse ollut ihan niin kuin pikkuhiljaa aikaisemmin puhunut siitä, että, niin kuin, tai aloittanut vaikka sellaiselle, että pitäisikö meidän hypätä sänkyyn tässä joku päivä. Joo, että siinä on hirveä ristiriita, että samaan aikaan niin kuin naiselta odotetaan sitä, että on aktiivinen, mutta sitten ei kuitenkaan saisi olla aktiivinen. Ei saa olla aktiivinen ja sitten se on niin kuin turn off, jos se nainen onkin niin oikeasti aktiivinen, mutta sitten itse ei ole mitään vikaa, jos he niin kuin hyppiä. Jotenkin mua ärsyttää tämä asetelma vaan todella paljon. Mä luulen, että se kestää vähän aikaa, että me päästään siitä, mutta kyllä nykyään se niin kuin kiitos sinulle, että sä teet sitä podcastia ja kaikille niille muille, jotka niin kuin puhuu näistä asioista avoimesti ja niin kuin aktiivisesti, koska silleenhän me koko ajan muutetaan niin kuin tätä kulttuuria. Ja niitä asenteita. Asenteita naiset saa haluta seksiä ja se on kivaa kaikille. Piste, kiitos. Kyllä. Mic drop. Niin, mitä te veikkaat, että kuinka paljon nämä asiat voi olla kulttuurillisia ja sitten taas, onko mahdollista, että olisi joitain semmoisia ihmislajiin biologisesti vähän niin kuin sisäänrakennettuja juttuja? No kun mä oon kuullut niin paljon nyt siis niin kuin miesten suusta tätä vertausta siitä, että kun miesten tehtävä on siittää mahdollisimman monta naista ja naisen tehtävä on taas synnyttää se lapsi ja pitää siitä huolta ja varmistaa, että saa hyvän isän, niin sitten sen takia miehet on jotenkin automatisoitu siihen, että pitää panna mahdollisimman paljon, mutta naisen pitäisi saada vain se yksi mies ja pysyä sen kanssa, koska siitä tulee hyvä isä, kuka huolehtii niistä lapsista samalla, kun se kuitenkin kyntää siellä sitten muuta peltoa menemään. Niin mun mielestä niin kuin, me ollaan ehkä vähän pidemmälle tultu niistä luolamiesajoista, jos en ole ihan täysin väärässä. Niin mäkin ajattelen, että mä niin kuin ymmärrän ton näkökulman just siitä biologian näkökulmasta, jos seksuaalisuutta tai sukupuolia katsoo nimenomaan sieltä, mutta se on aika kapea, kun seksuaalisuushan on paljon muutakin kuin biologiaa, niin tavallaan, että ne muut ulottuvuudet täytyy musta ottaa niin kuin huomioon, niin sen takia just se, että kun meidän seksuaalisuus tai seksin tekeminen ei ole enää niin yhdyntä tai lisääntymispainotteista ja joo ei myöskään niin yhdyntäkeskeistä enää, niin sitten se tuo tilaa niin kuin erilaisille uusille rooleille, uusille tavoille, uusille myyteille, niin kuin mitä tulee seksuaalisuuteen ja mieheen ja naiseen. Ja sitten kun miettii, että naisten asemakin on täysin erilainen kuin mitä se on muinoin ollut, että me ei enää istuta kotona hoitamassa lapsia ja odoteta, että mies tuo leivän pöytään ja olla täysin sen miehen varassa. Että naiset nykyään elättää itteensä ja tekee uraa ja ei välttämättä hankin niitä lapsia ollenkaan, niin tämä niin kuin asetelma on muuttunut ihan kokonaan tässä niin kuin aika lähivuosien tai vuosikymmenien aikana. Onko mahdollista, että tämä on yksi niistä, voisiko sanoa haasteista, että yhteiskunta on muuttunut nopeammin kuin mitä ihmisaivot. Että jos ajattelee niin kuin biologisesti, niin meidän aivot on aika samanlaiset kuin mitä ne oli luolamiesaikoina.
että onko se mahdollista, että me ei lajina olla, tai että nimenomaan, että kulttuuri on muuttunut nopeammin kuin mitä me ollaan lajina muututtu. Mä en niin kuin koe olevani oikea asiantuntija vastaa tuohon, koska mä en ole biologi, enkä kulttuuriasiantuntija, enkä aivotutkija tai mikään tällainen. Mutta siis mut sen niin kuin allekirjoitan, että kyllä tämä muutos on tosi nopeaa ollut viime vuosikymmeninä. Että jos miettii sille koko ihmiskunnan historiaa, niin se suurin osa ajasta on ollut just tota, mistä sä puhuit, Ronja, että mies on se, joka tuo leivän pöytään ja nainen hoitaa lapsia. Niin kuin, että se asetelma on niin pitkään ollut semmoinen, niin totta kai siinä kestää. Niin kuin päästään irti niistä tota vanhoista malleista ja rooleista. Ja mä haluan korostaa sitä, että toihan on myös tosi ok, että jos haluaa, niin kuin, jos kuvitellaan, että on vaikka nainen, jolle seksi ei ole tärkeää ja hän haluaa nimenomaan keskittyä vaikka perheen hoitamiseen, niin sekin on ok, että tämä ei niin kuin tarkoita, että vaikka meillä tulee niin kuin moninaisuus paremmin näkyviin tänä päivänä, se ei tarkoita sitten, että kaikkien täytyy nyt olla sit taas sitä toista ääripäätä, vaan niin kuin sitä, että haluaa koko ajan seksiä ja haluaa olla itsenäinen nainen vaikkapa, vaan että on tilaa niin kuin monenlaisille eri niin kuin naiseuden rooleille tai niin kuin naiseudelle tai ei sen tarvitse liittyä naiseuteen pelkästään, vaan kaikille. Kaikkia sukupuolia on monenlaisia. Kiitos. Aamen. Vaikka en olekaan uskonnollinen, mutta. No mitäs vielä, jos palataan aloitteen tekemiseen ja sitten mennään jännitykseen ja suorituspaineisiin, mistä ihan alussa oli vähän puhetta, niin mitä te ajattelette, että kuinka paljon jännitys ja suorituspaineet voisivat myös heijastua siihen, että miten aloitteita tehdään tai miten niitä otetaan vastaan? Ihan super paljon. Siis, että jos ihan sama kumpaa sukupuolta jännittää, niin kyllähän siinä on sellaiset tosi isot paineet lähteä tekemään mitä aloitetta, että jos niin kuin vaikka miehen näkökulmasta miettii, niin siellähän saattaa pelätä tosi paljon sitä, että ei vaikka niin kuin seiso tai pysy kovana ja naisella, että onko mä nyt oikeasti märkä tai tälleen. Ja sitten siitä saattaa syntyä tosi paljon häpeää ja häpeä on se, mikä ohjaa meidän käyttäytymistä aivan älyttömän paljon tai rajoittaa meidän käyttäytymistä, niin sitten jos on ollut vaan niin kuin parikin kokemusta tuollaista, että nyt on vaikka harrastanut seksiä, että on lerpahtanut vaan sen takia, että on jännittänyt, niin sittenhän se saattaa niin kuin pahentaa niitä paineita, milloin sä et välttämättä uskalla ollenkaan niin kuin yrittääkään sitten harrastaa seksiä, koska sä pelkäät, että miltä se näyttää sen toisen silmissä, jos sitten sä et olekaan fyysisesti kykeneväinen harrastaa sitä seksiä, vaikka sä haluaisit sitä toista. Niin, siitä voi tulla sellainen kierre niin helposti. Mm-hmm. Ja sitten se vaan ruokkii itseasiassa, se on sellainen niin kuin ikiliikkuja. Mm, kyllä, kyllä. Ja joo, just toi häpeä ja jännitys ja sitten se, missä puhuttiinkin vähän aikaisemmin, se torjutuksi tulemisen pelko voi niinku olla varmaan yksi tekijä tässäkin, niinku, että miksi jännittää sitten tehdä sitä aloitetta. Että mitä jos se toinen sanoikin ei, niin tätä mä ainakin kuulen tosi paljon niinku mun työssä. Mm, ja sitten jotenkin musta tuntuu, että just toi niinku laukeamiseen liittyvät asiat on tosi niin kuin isossa osassa sitä niin kuin kaikilla sukupuolilla. Siis se jostain syystä se orgasmi on nostettu niin isoon asemaan niin kuin meidän seksissä, että se on niin kuin keskiön nostettu. Niin, että se on se päämäärä, mitä pitää tavoitella ja sitten jos se ei tapahdu sukupuolesta riippumatta tai niistä elimistä riippumatta, niin se on sitten jotenkin epäonnistuminen. Joo, ja siis varsinkin nyt toi, kun sä käytit sanaa tavoitella. Koska nythän siitä tulee siis niin kuin nimenomaan semmoinen suoritus, että pakko nimenomaan tavoitella sitä orgasmia. Ja mä oon itse huomannut sen kanssa, että silloin kun itse oon harrastanut seksiä ja sitten jossain vaiheessa tuntuu, että mä en tuu tarpeeksi nopeasti. Jos toinen on vaikka siellä alhaalla vaikka niin kuin nuolemassa, niin sit sitä alkaa stressaa, että okei, että minkä takia mä en nyt tuu. Ja sit se vaan koko ajan, sä tunnet kuinka se vaan valuu kauemmas ja sit sä oot silleen, että ei, tuu takas, mut niin kuin. Se vaan niin kuin pahentaa sitä. Sä kuvaat niin hyvin just sitä, niin kuin mitä siinä käy. Eli just se, että kun sitä alkaa miettiä ja menee semmoiseen niin kuin hätätilaan tai semmoinen stressimoodiin, niin silloin se ei ole niin kuin mahdollista myöskään, koska silloin me ei niin kuin olla semmoisessa tilassa, missä me pystyttäisiin niin kuin nauttimaan. Ja sitten sä yrität väkisin keskittyä siihen, että voisinko, että siis sä yrität jotenkin omilla aivoilla saada itteesi tulee, koska sua alkaa niin kuin stressaa. Joo. Ja sittenhän siinä unohtuu vähän se keho helposti. Sitten me ollaan niinku täällä pään sisällä vaan ja niinku
siellä ajatuksissa. Ja sitten se muu keho on niin kuin, voi olla, että sitä ei niin kuin tunne melkein edes. Niin. Tai että se muuttuu jopa tunnottomaksi. Ja sitten se ei enää tunnu yhtään hyvältä ja sitten sä oot siinä sillä, että pitääkö mun nyt sanoa tolle, että lopeta. Ja sitten pitää alkaa selittelemään, että minkä takia sun pitää lopettaa ja sitten hirveä prosessi. Ja se on tosi yleistä, tosi yleistä. Mitä te veikkaatte, kuinka paljon ihmiset ottaa paineita siitä, että lainausmerkeissä saako sen toisen laukeamaan? Kyllä, tosi kyllä paljon. Mä ainakin otan. Mutta musta tuntuu, että tässä saattaa olla ehkä yleisempää, että naiset miettii tota enemmän kuin miehet, koska sehän on siis niin kuin yhteiskunnallisesti tiedetään, että naisten on vaikeampi tulla, mutta sitten todella usealla on sellaiset oletukset siitä, että miehen pitäisi olla aina valmiina seksiin ja miehen pitäisi tulla helposti ja että kaikki miehet niin kuin helposti on pystyssä heti kun vaan seksiä tarjolla, vaikka eihän se mene tolleen. Minkä takia sitten naiset saattaa ottaa herkemmin itteensä sen, jos joku mies ei tuukkaan. Ja sitten alkaa miettiä, että onko minussa itse jotain vikaa, koska miksi mä en saa tuota tulee. Mitä te sanoisitte, että sellaisessa tilanteessa, että jos on, just niin kuin sanoit, että joku kundi, joka ei sitten meinaa millään lauata syystä tai toisesta. Ja sitten se nainen jotenkin kokee sen hankalana, niin mitä sellaisessa tilanteessa voisi sanoa? Tai sitten tehdä. Ja varsinkin vielä niin, että jos tämä on semmoinen tilanne, missä se kundi ei itsekään oikein tiedä, että miksi ei tule. Siis mä itse sanoisin ihan suoraan, että toi on niin kuin ihan täysin ok, että niin kuin se ei haittaa mua yhtään, eikä tossa tarvii stressata. Että mä ymmärrän, että kaikki ei voi tulla tai ei pysty tulemaan. Että me voidaan kokeilla myöhemmin uudestaan, jos sillä tulee semmoinen fiilis. Mutta silleen, että sä osoitat sille toiselle, että sua ei oikeasti haittaa tää yhtään, niin se on mun mielestä tärkeintä. Että siitä tavallaan tulee semmoinen turvallinen ympäristö, missä sä uskallat sitten myöhemmin ehkä mahdollisesti tulla, jos pystyy siihen. Joo. Ja sitten just niin kuin, toi on tosi tärkeä musta, että tekee se niin kuin turvalliseksi sen tilan just tolla tavalla antamalla niin kuin luvan siihen, että se on ihan ok, että ei laukea tai kestää. Ja sitten niin kuin ehkä mä lähtisin sitten tälleen niin kuin mun työn näkökulmasta taas miettii sitä, että mitä se seksi ylipäätään on ja niin kuin lähtisin ehkä laajentaa sitä just niin kuin sanoin, että se tarviiko sen orgasmin olla se päämäärä ja mitä muuta, mistä sitä nautintoa ylipäätään saa, mikä itselle on turn on, mitkä on niitä omia mieltymyksiä, mikä kiihottaa, miten hyvin tuntee ylipäätään sen oman kiihottumisreaktion ja niin kuin oli kyseessä sitten mikä tahansa sukupuoli tai mitkä tahansa elimet, että niin kuin lähtisin niin kuin tutustua siihen, että mitä se seksi mulle on ylipäätään ja sitten tarviksen olla sitä just välttämättä vaikka sitä yhdyntää tai niin kuin, että mitä muuta se ehkä voisi olla, tarviiko siihen ylipäätään erektio tai niin kuin, että lähtisin ihan katsoa tavallaan, heittäisin vähän niin kuin kaikki pallot ilmaa ja katsoisin sitten, miten ne laskeutuu siihen tai tämmöiseen mä niin kuin pyrin kannustaa silleen ihmisiä, että me ei oltaisi niin kapeasti siinä just, että okei, se on se vaikka joku esileikki, yhdyntä, orgasmi. Ja siis mieluiten vielä orgasmit yhtä aikaa, niin sehän on se meidän tavallaan ihannekuva. Mutta silleen, että se orgasmikaan ei ole pakollinen, että kyllähän se seksi voi olla vaikka sitä esileikkiä ja yhdyntää, mutta eikö se tärkeintä ole se, että sä oot yhdessä sen toisen kanssa ja että teillä on sitä läheisyyttä, sitä tiettyä intiimiyttä, mitä se seksi vaatii. Että se orgasmi ei mun mielestä ole pakollinen asia, vaikka sitten se menisi tuollaisella perinteisemmällä kaavalla. Vaikka mä itse kannustan siis kokeilemaan ihan kaikkea mahdollista, mutta pointtina. Kyllä. Just, eli tuossa nimenomaan just toi, että mikä se merkitys sille seksille itselle on. Että onko se läheisyys, se yhdessäolo, intiimiys, monille se on nautinto. Niin sitten mä kysyisin, että mikä lisää sun nautintoa, jos se menee semmoiseksi niin kuin jyystämisekselle, että ei millään meinaa lauata tai saada orgasmia tai se muuttuu semmoiseksi mekaaniseksi suorittamiseksi, just niin kuin sanoit, niin että mistä asioista saa nautintoa ja miten pystyy niin kuin heittäytyä siihen nautintoon, miten pystyisi pysähtyä sen oman nautinnon äärelle ja niin kuin mennä sitä nautintoa kohti. Suoloseksi, hirveän hyvä tapa harjoitella tuota. Jep. Sanon aina kaikille kavereille. Kyllä. Entä semmoinen tilanne, jos sitten joku kokee, että näistä on
näistä on vaikea puhua ihan joko kumppanin kanssa tai sitten edes kavereiden kanssa, niin onko jotain semmoista tapaa, jolla sitä puhumista voisi harjoitella tai jotenkin tehdä sitä itselleen helpommaksi? No sähän voit yrittää vaikka jossain anonyymissä keskustelupalstassa harjoitella sitä ja niin kuin sanottaa niitä sun kysymyksiä. En tiedä, suosittelisinko ehkä ihan jodelia siihen, koska siellä on aika paljon trolleja, ketkä ei välttämättä keskustele sille asiallisesti. Mutta sitten, että jos sulla on joku tosi hyvä kaveri, niin mä suosittelen, että silloin niille kannattaa yrittää silleen pikkuhiljaa niin kuin viedä keskustelua silleen intiimälle tasolle. Että ei tarvitse suoraan hypätä siihen tilanteeseen, missä kysyt, että miten mä hoidan tästä peppuseksistä saatuja peräpukamia tai jotain tällaista, vaan silleen niin kuin pikkuhiljaa sille tasolle ja sitten lopulta päästä siihen tasolle, missä mä oon, että mä pystyn kysymään esimerkiksi tollaisia vaikka mun kavereilta tai mun kaverit kysyy multa. Tai sit voi laittaa mulle vaikka sinne mun podcastin IG:seen viestiä, jos haluaa tällaisista asioista puhua, koska mä oon tosi montaa ihmistä nyt siellä sitten auttanut tällaisissa asioissa, että jos on helpompaa puhua jollekin tuntemattomalle ihmiselle, kuka on avoin tällaisista asioista, niin tämä on yksi syy, mikä takia mä myös perustin mun podcastin alun perin. Tai sitten voi mennä puhua Oonalle, koska Oona tietää näistä asioista paljon paremmin kuin mä. Ei, mutta toi on oikeastaan just toi, että ihan kelle vaan, jolle tuntuu itse niin kuin hyvältä puhua. Että oli se sitten joku jossain somessa tai netissä tai sitten joku kaveri tai ammattilainen. Et seksuaalineuvonta, seksuaaliterapia on just sitä, että me harjoitellaan näitä asioita. Ja niihin on monia keinoja harjoitella. Ja just toi, että vaikka kirjoittaa kirjeen sille kumppanille, missä kertoo. Tai niin kuin just laittaa viestejä tai lähtee siis vaan harjoittelemaan sitä puhumista pikkuhiljaa. Ja se tietysti aina, kun me lähdetään harjoittelemaan uutta asiaa, niin se on aluksi ihan hitsin vaikeaa ja outoa. Ja se takkusta, niin kuin kaikki asiat, aina kun me lähdetään harjoittelemaan jotain uutta, niin ei ne heti suju. Niin sen takia se on nimenomaan sitä, että pikkuhiljaa harjoittelee armollisesti itselleen. Joo, just semmoinen ainakin on tullut itselle, että se kuinka luontevasti tai kuinka avoimesti sit asioista ihmiset pystyy tai haluaa puhua, niin siinä on tosi iso variaatio. Että toisille se on huomattavasti jotenkin luontaisempaa tai luonnollisempaa kuin sitten taas jollekin muille. Mutta voi siis oikeasti harjoitella, koska mun lapsuudessahan ei puhuttu avoimesti yhtään mistään, niin mä opettelin puhua avoimesti kaikesta sitten aikuisiällä. Ja nyt se tulee mut tosi luonnostaan, niin kaikki voi mun mielestä harjoitella tuota. Ehdottomasti. Mitäs vielä nämä suorituspaineet, jos sitten jotkut kokee niitä, niin mitä te sanoisitte, että miten niihin pystyy sitten, tai että miten niitä voisi lähestyä tai miten suorituspaineesta voisi päästä eroon? Vai tarviiko niistä kokonaan päästä eroon? Onko se ihan ok, että niitä on? No, mä itse koen ne vähän hidasteena, jos niitä on. Et en mä tiedä, näet sä niissä mitään positiivista erityisemmin? Mm. Niin, ehkä se just, että miten me määritellään suorituspaineet, mutta yleensähän niillä on aika negatiivinen klangi kyllä ja yleensä se, miten ne tulee mun työssä esiin, niin on kyllä just se, että ne häiritsee. Sitten jos ne ei häiritsisi, niin sitten ei ehkä hakisi apua niihin. Voi olla, että semmoisiakin ihmisiä on, joita ne ei häiritse. Mutta se seksi on enemmän vaikka suoritus ja sitten se paine tuntuukin hyvältä. Varmaan sellaistakin voi olla, mutta et mulle tietysti tulee vastaan ne, joille se on ongelma. Siihen mun mielestä pätee sama asia tuohon vähän, mitä mä äsken sanoin, että tavallaan sitä nautintoa kohti ja sen niinku tavallaan heittäytymisen. Tavallaan kun seksi on ihan silleen kinkkinä asia, että siinä pitää tavallaan samaan aikaan olla rento ja aktiivinen. Tai silleen, ja se rentous ei tarkoita sitä, että on niinku ihan lötkö tälleen välttämättä. Tai se voi olla sitäkin. Lahna. Niin, lahna. Se voi olla sitäkin, mutta se rentous ehkä enemmänkin just semmoisena niinku kykynä antautua sille nautinnolle ja niinku silleen päästää irti just niistä
niin kuin stressaavista ajatuksista ja semmoisista ajatuskeloista, että tämän täytyy nyt olla jotain. Tämän täytyy näyttää tietynlaiselta, tämän täytyy kuulua tietynlaiselta, tämän täytyy tuntua tietynlaiselta, tämän täytyy tuossa toisestakin tuntua tietynlaiselta, että et ihmisillä on hirveästi tämmöisiä niin kuin vaatimuksia, mistä ne paineet sitten tulee. Ja tätä täytyy tapahtua tarpeeksi monta kertaa, tätä täytyy tapahtua tarpeeksi kauan tai tarpeeksi vähän, tai niin kuin, että hirveät tämmöisiä määreitä, niin näistähän ne paineet yleensä tulee. Niin jotenkin, jos niitä pystyisi ensinnäkin tunnistaa, koska niistä ne yleensä tulee ne paineet, ja sitten, että miten niistä voisi päästä irti, ja sen tavallaan sijaan mennä sitä nautintoa kohti, ja ehkä semmoista niin kuin läsnäolon taitoa kohti, että pysähtyy siihen oman kehon ja toisen kehon äärelle, jos on kumppaniseksistä kyse. Että niin kuin tämmöisiä pointteja ehkä mä lähtisin kartoittaa. Joo, no mä itse ehkä lähtisin siinä, että kannattaa harjoitella nimenomaan sitä masturboimista sillä, että sä tutustut sun omaan kehoon ja sä tiedät, miten se toimii, mistä sä tykkäät, mistä sä nautit, miten sä pystyt tulemaan. Ja tolleen niin kuin pikkuhiljaa omassa rauhassa tutustut sun kehoon, koska mitä paremmin sä tunnet itse se sun oman kehon, niin sitä helpompi sun on myös nauttia sen toisen ihmisen kanssa. Ja sun on helpompi ohjeistaa sitä, että mistä sä tykkäät. Niin mä lähtisin ehkä sitten tolla kannalla. Ja sitten se, että harrastat seksiä sellaisen kaikenen kanssa, sulla on turvallinen olo. Ja semmoinen, että sä oikeasti haluut tuota ihmistä ja sitten, että toi ihminen sytyttää sut. Niin mä luulen, että siinä vaiheessa suorituspaineet alkaa pikkuhiljaa silleen unohtua sinne takaraivoon. Joo, toi oli musta tosi hyvä, jos saan sanoa, että tavallaan että se ihminen on tuttu ja turvallinen, koska varmaan monilla just jos vaikka niillä ensit treffeillä sitten harrastaa seksiä ja, tai vaikka sen baarillan jälkeen ja sitten kun toinen ei olekaan niin tuttu, niin se joillakin voi olla helpompi siinä tilanteessa luottaa, mutta aika monilla siihen kuitenkin liittyy sitä jännitystä, niin se ei ole mikään ihme, että siinä tilanteessa tuntuu vaikealta vaikka saada orgasmi. Mm-hmm. Mitä te veikkaatte, että kuinka paljon ihmiset saattaa omassa mielessään, en tiedä, sekoittaa tai yhdistää jännityksen ja suorituspaineet? Mun mielestä ne kulkee omalla tavallaan ehkä vähän käsi kädessä kanssa, koska suorituspaineet aiheuttaa sulle jännitystä. Mm. Mä itse ehkä erottaisin siihen, että jännitys on yleensä kehollinen olotila, semmoinen, että sä joudut niinku jotenkin, tai yleensä ihmiset kuvaa sitä, että saattaa joutua niinku pidättelee tai pinnistelee tai että se on niinku vähän ehkä ahdistavaakin. Ja vatsan pohjassa tuntuu inhottavalta. Vatsassa tuntuu, joo, voi mennä ja päänsärky voi olla joillain ja niinku, että se on aika semmoinen kehollinen olotila. Kun sitten taas ne suorituspaineet tulee yleensä jostain niinku tavallaan joko sieltä omista niinku ajatuksista tai jostain ulkopuolelta. Että on joku käsitys, että just niin kuin mä sanoin, että tämän täytyisi olla jotain tietynlaista, että tämän täytyisi, niinku, että se ei vastaa jotain niitä odotuksia. Niin jotenkin mä hahmotan sen tälleen, mutta siinä on varmasti monia eri tapoja niin kuin myös nähdä se asia. Ja mun mielestä toi tukee tuota, mitä mä sanoin, että suorituspaineet aiheuttaa jännitystä. Eli ensin sulla tapahtuu täällä päässä jotain ja sit sun keho reagoi siihen. Joo, siis tulee, tää on pikkasen vähän ehkä aasinsillalla pidemmälle, mutta jos miettii vaikka monia esiintyviä taiteilijoita, niin on saattanut kuulla sen, että vaikka olisi vuosikymmenten esiintymiskokemus, niin silti se esiintyminen jännittää. Ja joo. Ihmiset jotenkin sanoo, että se tuntuu siltä, että se vähän kuuluu siihen asiaan. Niin just tuli mieleen, että onko tuossa mahdollista, että jotkut saattaa jännittää sitä seksiä. Ja mä voisin kuvitella, että jos on uudesta kumppanista kyse ja vaikka ensimmäisestä kerrasta silleen jonkun uuden ihmisen kanssa, niin se voi luonnostaankin vähän jännittää ihan riippumatta siitä, että kuinka paljon on harrastanut seksiä aikaisemmin tai kuinka monen ihmisen kanssa, niin sitten jotenkin, että olisiko mahdollista, että ihmiset tulkitsee sen jännityksen sitten taas suorituspaineiksi. Että siis semmoisen niin kuin, en tiedä voiko sanoa lainausmerkeissä, luonnollisen jännityksen ja sitten miettii, että siinä itse asiassa olisi jotain semmoista niin kuin, mistä pitäisi pyrkiä pois. Kyllä mä saan tosta kiinni. Mutta mä itse jotenkin koen, että siis mä oon tuntenut sitä jännitystä uuden ihmisen kanssa ja mä oon tuntenut niitä suorituspaineita. Ja mun mielestä se ero on tavallaan siinä ajatuksissa, mitä sulla on, koska suorituspaineissa sulla on sellainen fiilis, että sun on pakko saavuttaa jotain tai tehdä jotain. Ja sille, että jos mä en vaikka nyt tuu tai mä en saa tota kovaksi tässä ja tässä ajassa tai tälleen, niin sit se aiheuttaa sitä tiettyä jännitystä, kun jännitys vaan
sellainen niin kuin luonnollinen jännitys, mikä sulla tulee siitä uudesta ihmisestä, se vaan niin kuin on. Että sä et oikein ajattele sitä mun mielestä isommin, vaan sä oot sille, että apua, tää on uusi ihminen. Että onpas jännä tilanne. Ja sehän voi olla mieletön niin kuin boosti niin. Tai semmoinen niin kuin positiivinen jännitys. Tai ylipäätään mä en niin kuin ajattele, että jännityksestä pitäisi päästä eroon. En missään nimessä, koska se on tosi niin kuin oleellinen tunne myös tai semmoinen ihmisen olotila ja kokemus. Ja niinhän ne esiintyvät taiteilijatkin sanoivat, että jos niille ei tule sitä jännitystä, niin sitten se esitys menee huonosti. Mm-hmm. Että se niin kuin tavallaan mun mielestä ei siitä jännityksestä ei tarvitse päästä eroon, mutta taas just se, että niin kuin, miten tunnistaa ne omat ajatukset ja tunteet ja niin kuin se, että missä kohtaa se sitten vaihtuu semmoiseksi niin kuin jännitykseksi, joka niin kuin sit just ehkä ruokkii niitä suoritusta. Tai tavallaan yksi tämmöinen tyypillinen tilanne mulla tulee mieleen, mikä on se, että vaikka ekoja kertoi, kun harrastaa seksiä ja laittaa kondoomia. Ja kun laittaa kondoomin, niin se ei onnistukaan jostain syystä, kun jos vaikka jännittää tai se penis pehmenee, niin sittenhän se kondoomi on aika vaikea tai mahdotonkin laittaa. Ja sitten siitä voi tulla se pelko, että seuraavallakin kerralla näin käy ja sitten siitä tulee tietyn tapaisia suorituspaineita, että mä en pysty suoriutumaan tästä seksistä, koska mun penis ei pysy erektiossa ja mä en saa sitä kondoomia siihen. Niin että tossa on ehkä just käynyt niin, että se luonnollinen jännitys tai se niin kuin asiaan kuuluva jännitys, ja mä väittäisin, että ihan joka ikinen meistä jännittää aina uuden ihmisen kanssa, niin kuin jollain tasolla olisi tietoinen tai ei. Mutta että niin, että se tavallaan ihan asiaan kuuluva jännitys sitten synnyttää semmoisen niin kuin suorituspaineisen kierteen helposti. Miten tuommoisessa tilanteessa, tai just toi mitä kuvasit, että jos on niin, että kondomin laittaminen sitten aiheuttaa tuommoisen kierteen, niin miten sitä kannattaisi lähestyä? No seksuaalineuvonnassa ja terapiassa me puhutaan just siitä, että miten saada niin kuin sitä rentoutta siihen tilanteeseen ja miten sen kumppanin kanssa voi puhua siinä tilanteessa. Sanoa vaikka ääneen, että mä huomaan, että mua jännittää nyt tosi paljon. Usein ihmisiä auttaa jo se, kun sen tavallaan saa sanoa ääneen, että mua jännittää. Tai saa sanoa, vaikka jo ei ole sitä seksiä vielä tulossakaan, niin sanoa, että mä tiedän, että mua jännittää se seksi. Niin kuin vaikka ei oltaisi vielä siinä seksitilanteessa, niin kuin, että tavallaan puhuu ääneen niistä omista tunteista. Ja sitten siinä tilanteessa, vaikka sitten kävisikin niin, että se kondomin laitto ei onnistu, niin se auttaa, jos molemmat pystyy olemaan siinä tilanteessa silti niin kuin rennosti ja ehkä jopa suhtautuu siihen jotenkin leikkimielisesti, että se ei ole niin vakavaa tavallaan. Että se seksihän on parhaimmillaan silloin, kun se on semmoista niin kuin rentoa ja mukavaa ja siinä ei ole just niin kuin vastakohta sille paineiselle. Eli niin kuin keskustelu ja sitten se, miten se sitten kelläkin onnistuu, mutta se niin kuin rentouden säilyttäminen tai siihen sitä kohti meneminen. Ja sitten se, että voi niin kuin aina pitää taukoa. Voi pitää taukoa ja sitten kokeilla uudestaan. Tota mä kannatan. Mä oon itse kokenut, että se on tosi hyvä, että jos sillä äijällä niin kuin ei pysy kovana, jos yrittää kumia saada päälle, niin sitten ollaan vaan se, että okei, no nyt kävi tälleen. Ja sitten mennään kutlailemaan ja tiedätkö, ollaan edelleen siis sen toisen lähellä ja muuta. Ja sitten huomaa yhtäkkiä, kun toinen onkin se päräng. Ja nyt voidaan kokeilla uudestaan ja sitten se sujuukin yhtäkkiä. Niin itse asiassa, miten sä vielä vähän enemmän, voisiko sanoa ohjeistaisit sitten naisia, jotka on tuossa tilanteessa ja huomaa, että miten se on niin kuin, tai miten siihen kannattaa reagoida? Mä sanoisin, että naisten kannattaa suhtautua tosi lempeästi siihen ja ei kannata ahdistua ja ajatella, että tämä nyt jotenkin johtuu musta. Että se harvemmin on siitä naisesta kiinni, että se on enemmän se jännitys tai se miehen suorituspaineet. Että sitten vaan toteat, että okei, no että tämä on ihan ok, että meidän ei tarvitse nytten väkisin yrittää panna. Mutta sä voit edelleen olla sen toisen lähellä ja te voitte pussailla ja te voitte halia ja muuta tällaista, että ei se erektio on poissa oleminen estä tollaista läheisyyttä. Ja sitten jos se mies siitä innostuu uudelleen, niin sitten voi kokeilla uusiksi. Mutta et älkää ajatelko, että se olisi niinku teidän vika. Älkää ottako itselle suorituspaineet siitä, että nyt tämä mies ei pysy kovana. Ja älkää syyllistäkö sitä miestä siitä, että miksei se pysy kovana. Että olkaa niinku lempeitä sille ja pitäkää se läheisyys siinä yllä. Mitä te veikkaatte, että kuinka tavallista se on, että naiset kokis, että niissä on jotain vikaa, jos
se mies, tai jos siellä miehellä ei seiso, tai jos se mies ei laukee, ja vastaavasti, että kuinka usein miehet saattaa ajatella, että niissä on jotain vikaa, jos nainen ei kostu, tai jos nainen ei laukee. Musta tuntuu kauhealta sanoa, mutta musta tuntuu, että naiset saattaa niin kuin enemmän ottaa tästä itteensä, koska mä tunnistan myös sen, että jos jollain miehellä ei ole pysynyt kovana, niin mä oon miettinyt heti, siis mun ensimmäinen ajatus on ollut se, että onko musta jotain vikaa, että oliko mä jotenkin tosi huonossa kulmassa tästä tai jotain, että näkikö se mun kaksari ja nyt sillä lerpahti. Mutta ja se johtuu mun mielestä vaan siitä, että kun se on niin paljon yleisemmin odotettu, että miehet tulee helpommin ja miehet on aina valmiit siihen seksiin. Että kun siitä puhutaan niin paljon enemmän meidän siis niin kuin mediassakin ja somessa ja muussa, että naisilla on orgasmivaikeuksia ja naisten on vaikeampi vaikka kostuu. Ja sitten meillä on kaikki menopaussit ja kaikki muut tällaiset siinä, mitä me saatetaan joutua käymään läpi, mikä sitä aiheuttaa siihen, että miten paljon meillä virtaa nesteitä tuolta. Niin mä veikkaan, että se on silleen yleisemmin hyväksyttävää ja niin kuin iso hyväksytympi ajatus miesten keskuudessa, jos nainen ei vaikka tuu. En osaa silleen sanoa mitään lukuja, mutta kyllä niin kuin tälle näppituntumalta niin ajattelen, että on ihan yhtä paljon niin kuin sukupuolesta riippumatta, niin on tämän tyyppisiä ajatuksia ja huolia. Että niin kuin ei ole mitenkään tavaton aihe niin kuin meidän vastaanotolla. Että. Miten noita huolia sitten voisi lähestyä? Tai että jos jotkut nyt miettii. Lähdetään ihan normalisoimaan, että millainen ihmisen keho on ja millainen kiihottumisreaktio on, että se on hyvin herkkä tilanne niin naisella kuin miehellä, elimistä riippumatta, niin se on hyvin herkkä tilanne. Siihen voi vaikuttaa monet asiat, miksi vaikka se penis pehmenee, vaikka se on ollut erektiossa, että niin kun lähdetään sille avaamaan sitä, että se on normaalia kehon toimintaa ja sitä tapahtuu kaikille. Ja sitten niin kuin siitä voi puhua ja siinä voi sitten tehdä jotain muuta ja sitten siihen voi palata ja niin kuin, kun se on niin tiukassa, tämä sitten taas menee niihin suorituspaineisiin ja niin tiukassa se käsikirjoitus monilla niin kuin siihen seksiin, että sen pitää tapahtua siinä tietyssä tahdissa tai tietyssä järjestyksessä, niin sitten se voi olla tosi vapauttavaa kuulla, että sen ei tarvikaan olla niin. Seksiin ei edes tarvii erektioa. Okei, me voidaan tehdä jotain muutakin. Et niinku, oikeasti se voi olla tosi vapauttavaa, jos saa niinku käännettyä ne aivot tai sen ajattelun silleen, että niin, ei tähän itse asiassa, niinku, miksi me stressataan tästä. Koska kieli ja sormetkin toimii aika hyvin. Niin. Ja tämä, niin kuin mä haluan sanoa, että jos meillä olisi kunnon seksuaalikasvatusta, niin näitä huolia olisi paljon vähemmän, koska meille olisi kerrottu jo koulussa hyvin varhain, ennen kuin ne seksikokeilut on alkanut edes, että miten ihmisen keho toimii, millainen on kiihottumisreaktio esimerkiksi, tai millainen on erektio, tai millainen on vaginaalisen, vulvallisen kiihottumisreaktio. Että niin kuin ihan todella, todella paljon vähennettäisiin ihmisten huolia ja murheita aikuisiellä tai nuorina aikuisina, jos niin kuin jo peruskoulussa näitä olisi käsitelty. Mä oon niin samaa mieltä tuosta ja muutenkin mä liputan siitä, että Suomessa voisi olla paljon, paljon, paljon parempi seksuaalikasvatus. Että sillä saataisiin myös esimerkiksi ihan niin kuin toisten kohtelua vaikka sängyssä tai deittailussa parannettua tosi paljon. Ehdottomasti. Mä oon tästä niin paljon puhunut niin kuin mun tai kuuntelijoiden kanssa, kun he ovat tästä. Tosi hyvä. Hyvä. Musta tuntuu, että tästä kiihottumisreaktiosta voidaan sitten jatkaa seuraavassa puheenaiheen seksijaksossa, mutta otetaan Roni vielä lyhyt puffi vielä sun podcasteista, eli mitä kaikkia podcasteja sulla oli menossa? Eli mulla on STD-cast, eli se on seksistä traumoista ja deittailusta, missä mulla on vaihtuvia miesvieraita ja puhutaan sitten erilaisista näihin aiheisiin liittyvistä teemoista. Ja sitten mulla on toinen tulossa, että ei ole vielä julkaistu, mutta tämmöinen Uneton Helsingissä, missä mä luen eri kirjailijoiden tekstejä tällaisella erittäin rauhoittavalla äänellä ja autan ihmisiä nukahtamaan ja löytämään uusia kirjailijoita ja uutta luettavaa. All right. Mut hei, Ronja ja Oona, oikein paljon kiitoksia teille vierailusta. Ja kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsitte jaksosta, pistäkää peukkuja, ottakaa kanavatilauksia ja me nähdään ja kuullaan ensi jaksossa.